Tänään mulla onkin sitten tämmöistä kerrostalohommaa, että mitä harvemmin on. Tää on tyhjä tämmönen osakehuoneisto, kun se mun asiakas, niillä on tossa tommonen uusi talo aika naapurissa. Se melkein näkyy tästä niitten taloet. Ne on osti tän ja pisti vuokralle. Tuolla näkyy niitten toi uusi oma talo. Tää on niinku vuokra-asunto tuli nyt sitten, että ehkä ne sit joskus, kun ne tulee vanhaksi, muuttaa tähän, jos ei pysty enää tuolta taloa pitämään. Niin. Tästä on kyllä hienot noi näköalat tuonne joelle. Tuolla näkyy Amerikan puoli tuolla toisella puolella. Joo, tää on olohuoneen ikkuna ja siinä on tommonen iso parveke. Siinä on matto ja sit siinä on tommoset lasikaiteet. Tää on viides kerros. Mä en tiedä, onko tässä 6-7 kerros tässä talossa. Kuitenkin tää on viides kerros. Ja tuolta tästä on kiva katsella parvekkeella istua ja katsella tuonne joelle. Siellä menee ne isot laivat tuolla Amerikan puolen rantaa tuonne lukoille aina. Ja joo, tää on tämmönen, tuossa on niinku tommonen ruokailuhuone. Tässä on aika iso tää olohuone tämmönen. Mä en tiedä, mitä tää on neliöitä, mutta kuitenkin täällä on parkettilattia, tää on rakennettu joskus 70-luvulla ehkä tää. Tää on isokin kerrostalo, mä en tiedä kuinka paljon tässä on näitä huoneistoja, mutta siinä on kaikki ikkunat on uusittu, ne on tommosia vainali-ikkunoita näkyy olevan. Siinä on ollut joskus airconditioni, kun siellä on noi blokit, että minkä päällä se sitten on. En tiedä, jos siihen tulee uutta, mutta kuitenkin tämmönen. Ja tässä on sitten tämmönen keittiö, kun on yleisesti näissä kerrostaloissa. Se on tämmöinen pieni keittiö vaan, kun menee tässä välissä. Ja siinä on kaikki tarpeellinen. Siinä on hella ja sitten siinä on microwave tulee tohon. Tämä baari mun pitää täällä laittaa tonne kaapin alle, tonne ruuveilla kiinni, että ne saa polkata microwavein sitten siihen ja leivänpaahtimen tai jonkun, jos ne haluaa. Täällä on aika siistit uudet kaapit, uusi jääkaappi, siinä on tupla-altaat. Tommoset alakaapit on siistit. Siellä on tommos tailia toi taka. Ei oo mikään iso, mut kyllä se ihan riittävä vissin tämmöseen on. Et ruokapöytä tulee sit niinku tohon osaan. Et. Ja olohuone jää sit aina niinku. Tää on aika tyypillinen tämmönen. Isot ikkunat. Joo, katsotaas mitä mä oon täällä sit muuta tekemässä. Ja siinä on vaatekaappi, täällä on tämmönen pieni käytävä, vainalilattia. Täällä on varmaan joku, se on vaan tommonen kaappi ovella. Täällä on, tässä on kaksi makuuhuonetta. Tässä on tää ensimmäinen makuuhuone. Sielläkin on ihan uudet ikkunat, aika siistit seinät. Onko tää vesilämmitys vai, ei kun tää on sähköllä, ei kun onks tää vesilämmitys. Näyttää olevan vesilämmitys, joo. Siinä on ihan uudet ikkunat ja tuo ikkuna auki, se saa jäädä auki. Parkkipaikkoja alhaalla, täällä on maanalainen parkkipaikka kanssa. Mutta joo, siellä on hienot on näkymät täältä, jos olisi nyt vähän aurinkoisempi päivä. Tämmönen, katsotaas mikä täällä on. Täällä on sitten mitä mä oon tänään tehnyt, kun tänne lauantaina muuttaa ensimmäinen päivä asukkaat, niin täytyy vaihtaa tämä kaappi ja sinkki tänne, niin mä just laitoin ton kaapin ja tommosen uuden sinkin tähän. Siellä on vähän maalausta, saa itse sitä äkkiä maalata tuot, kun tuo oli vähän matalampi kuin se edellinen. Niin. Kuitenkin kaikki toimii. Kaikki toimii. Tosta vaan vedetään, niin toi menee kiinni. Noin. Mitään vuotoja täällä ei ole. Ei näy mitkään, ei vuoda. Kaikki on siistiä. Joo, tää on valmis. Tää oli toinen homma, ne valitti, että täällä on tämmönen ventti, kun tulee tuolta talon katolta. Se koko talon läpi ja sitä ei saa kuulemma sulkea, se on aina päällä. Niin se pitää tämmöstä ihmeen vihellystä koko ajan. Ja se on kuulemma ärsyttävä, niin kysyi, että jos siihen voisi jotain niin kuin tehdä, niin mä ajattelin, että jos siihen panee tämmösen. Nyt se loppu heti, nyt se viheltää tolle ja tohon, niin nyt se loppu. Nyt se silti imee, tos mä tunnen, että se imee. Tää on sen takia, että jos tulee savua tai jotain tänne, tai sitä ei saa blokata, eikä sitä voi sammuttaa, kun se on tuolta katolla. Ja sit mulla on tämmönen, tää ei siihen kuulu, mutta mä ajattelin, mä sit pistän tommosen
mikä on täältä auki, niin tuohon päälle. Se on vähän siistimmän näköinen. Täytyy se ruuvata siihen ja putoa nyt sinne, no me sinne. Täällä on tää toinen makuuhuone. Siinä on se vanha kaappi, minkä mä otin pois. Siinä on vanha sinkki. Se oli vähän ihan erilainen, mutta se on kuitenkin tossa, ei sekään niin huonossa kunnossa ollut, mutta ne nyt halusi uuden. Ja tänne näkyy olevan iso tämmönen vaatekaappi. Vaatekaappi, mihin voi kävellä sisään. Tommonen. Ja tää on aika, onkohan tää sit se isompi makuuhuone, joo. Ja täällä on samat uudet ikkunat kaikki. Ne voi kääntää sisälle, että ne voi sisäpuolelta pestä. Siellä on tämmöiset, mistä vaan aukastaan toinen, ne kääntyy silleen ja taas näkymää tonne merelle. Ei meillä laivoja nyt, mutta kuitenkin tämmöstä hommaa täällä on nyt menossa. Et roskat mä jätän tänne, sä saa itse tulla keräänne. Joo, tämmöstä täällä on tehty ja oli vähän kiireinen homma, niin tätä ei voinut jättää. Se on nyt kuitenkin aika siisti, toi siinä on taililattia ja suihku ja siellä on tommonen laatutus menee ympäri, et siinä on kylpyamme. Joo, se toimii nyt kuitenkin ja se on ihan hyvä. Ei mulla ole paljon muuta täällä kuin laittaa toi kansi tohon ja sitten toi powerbari tonne tänne keittiöön, niin siinäkin on yksi muuten vaatekaappi kahdella liukuovella. Tää aika paljon kaappitilaa ja tämmönen. Täällä on sitten tämä, menee tänne käytävään, että tuolla on hissit on tossa. Tuolla menee tämmönen käytävä, tuossa puolivälissä on hissit ja se menee tonne toiseen päin ja sitten se kääntyy sieltä toiste päin. Ja tää on aika iso piltinkin loppujen lopuksi. Joo, tämmönen. Täällä sitä nyt sitten tehdään tämä loppuun ja siinä on tommonen, millä voi soittaa. Siinä on keittiössäkin joku tommonen kaappi. No ei täällä oikeastaan mitään muuta ole. Laitan noi kiinni ja vähän siivoo tuosta noita roskia, niin pyyhin vähän lattiaa. Niin. Tääkin on vielä kohtalaisen hyvässä kunnossa. Tää lattia ei nyt ole siihen varmaan ikään tai alkuperäinen, mä luulen. Joo. Sieltä tulee TV-keipuli tai mikä toi on, satelliitti tai suoraan tuolta pantu ikkunan reunasta. Näppärä hieno systeemi. TV-keipuli se on. Joo. Katsotaan vielä kerran tänne. Mitäs ihmeen puluja täällä on? Pulut ei pääse pois, kun ne on tuon lasi, ne lentää lasia päin. Mitäs nyt teette, kun ette pääse pois? Jaha, kyllähän ne lopulta tajuset. Pitää lentää vähän korkeammalle, ei tuosta lasiseinästä ei pääse läpi. Täällä on hieno hissikin. Se on vuorottu tämmöisillä. Kaikkien työläisten ja muuttajien täytyy käyttää tätä hissiä. Se on kuulemma semmoinen sääntö, että ei saa käyttää tavallista hissiä. Joo, tää on pehmustettu tälleen. Nyt me tultiin tänne Lapi. Se on tommonen talo, missä mä olin. Se on 1, 2, 3, 4, 6 kerrosta ja tossa on 8 kerrosta, tossa toisessa pääset. Tuollakin on yksi tommonen vielä korkeampi. Joo, kuitenkin se on tää talo ja mä olin tuolla toisella puolella, tuolla joen puolella. Tästä ei oo tuota jokinäkymää tältä puolelta. Ja sit täälläkin on tämmönen. Siellä on monilla noita satelliittiantenneet näkyy olevan parvekkeella. Tää on vielä korkeampi. Ja on tämmönen paikka. Täällä on nyt hommat tehty ja lähdetään kotiin.